Tervetuloa uuden videon pariin. Käydään tällä videolla läpi hieman harmonikan paljetta ja vähän sitä mekanismia, mikä siinä ikään kuin palkeen sisällä tapahtuu. Voit tuosta yläkulmasta katsoa videon, missä on sitten tästä palkeen teknisestä esittelystä ihan oma videonsa. Se on ihan kivaa katsottavaa, sitten, jos ei tiedä, miltä se palje on sitten niin kuin syönyt, miten se on rakennettu ja niin poispäin. Palkeissa on silti niin kuin, vuosikymmenten tai 100 vuoden mittaan ollut aika paljon muutoksia. Periaatteessa paljon aina se sama. Tietyt työvaiheet täytyy aina tehdä, että täytyy olla jonkinlainen runko, se paljepahvi tai taivekartonki, mitä se nykyään on, niin se täytyy leikata ja täytyy kulmiin liimata kulmanahkat ja laittaa kangasta tai pahvia, paperia tai näin poispäin päälle. Täytyy laittaa kulmaraudat ja ehkä jos haluaa siisti, niin vielä sitten paljennauhat laittaa. Eli tämmöinen niin perusrakentaminen on aina sama, että liimat on vaihtunut, materiaalit on kehittynyt ja tämmöistä on tapahtunut. Mutta jos ajatellaan vähän tätä paljetta niin kuin pitkällä aikavälillä, niin mennään vaikka 100 vuotta taaksepäin, niin on käytetty käytännössä pahvia, mitä on ollut sitten saatavana. Ja niitä on sitten erilaisia, vähän sieltä, milloin kukakin on tehnyt palkeita, niin se on sieltä todennäköisesti aika paikallisesti sitten käyttänyt niitä materiaaleja, mitä on ollut saatavana. Jos nyt katsoisi näitä vanhoja soittimia niin kuin tällä hetkellä ja vertaa sitten nykyisiin, niin niissä paljepahveissa on aika paljon eroja itse asiassa. Että tämmöinen niin kuin, vähän lyhytkuituisempi, lumppupahviksikin kutsuttu pahvi, niin se ei kestä sellaista saranaliikettä. Ja nämä vanhat pahvit, mitä on käytetty, vanhat palkeet, niin se on semmoista pahvia, mikä sitä saranaliikettä ei kestä loputtomiin. Eli se yksinkertaisesti vaan sitten ratkee sieltä liitoksista sitten se palje sitten aikanaan. Toki soittotunteja saa olla aika reippaasti, mutta kuitenkin se perusidea on tässä, että ei kestä sitä nivelliikettä loputtomasti. Nykyään sitten käytetään paljepahvina taivekartonkia. Taivekartonki on sama materiaali kuin sitten on käytetty esimerkiksi six-packeissa ja 12-packeissa joskus aikanaan, kun kaljaa laitettiin pieniin nyssyköihin ja kaupasta valtettiin sen mukaan, niin se on sitä samaa materiaalia. Jos ajatellaan sitä, mitä on ennen ja nykyään, niin ollaan saatu sitä poimun tai sitä pahvin paksuutta pienemmäksi. Puhutaan siis niin kuin ihan 0,6 millin plus minus johonkin suuntaan vahvuuksista, kun aikaisemmin on ollut ehkä runsaan millin paksuuksia. Sitten kun se kertautuu, niin silloin on aika iso tekeminen sitten palkeen paksuuteen. Sitten tuossa joitakin vuosia sitten, 2020-2021 jotain tätä luokkaa, ennen koronaa, kun Weltmeister-tehdas tuolta Saksasta sitten julkaisi uuden version tästä kuuluisasta Supita-harmonikastaan, niin näissä palkeissa ei olekaan ihan pelkästään homogeenista yhtä materiaalia se paljepahvi, vaan se on laminoitu sillä, että siellä on, niin kuin, jos ajatellaan vaikka leipää, niin sulla on pohjalla siellä yksi kerros sitä leipää, tässä kohtaa pahvi, sitten tulee välikerros, se on sitä jotain hyvää, se on kuituvahviketta ja sitten tulee toinen kerros pahviin päälle, eli se voileivän se päällinen, sitten jos on 2 voileipää päällekkäin, tai kerros leipä, tai kerros hampurilainen, miten vaan. Ja silloin kun juttelin tämän tehtaan edustajan kanssa, olin sillä Frankfurtin musiikkimessuilla käymässä, niin siellä sitten hän oikein kertoi sitä aika tarkkaakin, että kun he on tehnyt näitä testejä, yliopistotason niin kun testauksia tehty, niin tällaisella laminoidulla paljemateriaalilla on saatu se palkeen kestävyys aivan toiseen tasoon. Ja sitten samalla on sitten paljon pahvia saatu taas otettua vähän pois, mikä on taas sitten auttanut siinä painonhallinnassa. Eli ei se palje aina ole samanlainen, vaikka sanotaan, että se olisi paljepahvi toi, paljepahvi tätä, vaan hyvin paljon siinä, että kuka sen on tehnyt ja mitä materiaaleja, niin niissä on kyllä eroja. Toisaalta sitten myös näkyy tosi halvoissa soittimissa tätä vanhaa pahvia, eli hyvin semmoista huokosta pahvia, mikä imee liiman vähän liikaakin jopa sinne sisään ja joka ei kestä sitä saranaliikettä. Ja tämmöinen lumppupahvi sitten on semmoista, jos sitä katsoo, niin se on semmoista vähän niin kuin ehkä karvasta tai semmoista nukkasta jopa,
Ja ehkä tämä on yksi syy, minkä tähden on käytetty paljon niitä sisäpuolelle tulevia tukinauhoja. Palkeen sisäpuolellahan on aika usein semmoinen punainen nauha, niin se on varmaan ehkä liittyy tähän jotenkin. Eli voidaan sanoa, että materiaaleissa on niin kuin kehitytty myös sitten, jos ajatellaan jotain muutakin osaa sitä palkeesta, niin se on kulmaraudat. Aikanaan ne on ollut niin kuin niklattua messinkiä, voinut olla jotain alpakkaa tai jotakin, en tiedäkään ihan kaikkea. Ja niissähän on se, että kun tulee semmoinen pieni jatkuva sananliike siitä palkeen vetämisestä, työntämisestä, niin ne kulmaraudat on sitten haljennut sieltä keskeltä, sitten saattaa irrota kokonaan ja sitten tulee ilmanvuoto helposti. Ja nykyään sitten käytetään terästä, ja mikä materiaalina sitten on aivan älyttömän kestävää verrattuna näihin messinkipohjaisiin kulmarautoihin. Eli jos aikaisemmin on kulmarautaa on hajonnut, mutta pahvi on pysynyt kohtalaisena, niin nyt on ehkä sitten päinvastoin, että kyllä se pahvi hajoaa ennen sitä kulmarautaa siitä kulmaraudan läheltä. Varsinkin, jos vetää sen palkeen aivan liian äärimmillään. Ja kyllähän harmonikan paljetta, sehän on aivan älyttömän leveänä pötkönä, kun sitä rakennetaan, mutta sitten kun laitetaan kulmaraudat, niin sit sitä ei enää venytettäkään niin paljon, kun ne kulmaraudat tekee sitä palkeen rakenteesta jäykemmän. Yksi asia oikeastaan, mikä ei ole muuttunut kauhean paljon näissä harmonikan palkeissa, on itse asiassa ne kulmanahkat. Se on nahkaa. On ollut joskus jotain nähnyt erilaisia kankaita tai muita kokeiluja, mutta ne ei ole koskaan niin kuin oikein päässyt semmoisen suuren suosioon. Sitten loppuu tähän semmoinen mielenkiintoinen juttu palkeen koosta ja ilmatilavuudesta. Oikeastaan se palkeen ilmatilavuus ei tule palkeesta itsestään muuta kuin ehkä jos poimujen määrä on niin kuin iso ja pystyy oikein venyttämään paljetta, mutta se on soittimen korkeus ja syvyys on se, mikä sitten käytännössä määrää sen palkeen tilavuuden. Jos otetaan pieni harmonikka vertailuun, semmoinen lasten harmonikka, mitä tommosia jotakin 30 jotakin senttisiä ja ehkä joku 18 senttiä syvä, verrattuna sitten vaikka konserttiharmonikkaan, mikä on sitten 45 plus senttiä korkea ja sitten syvyyttä voi olla joku 23-24 senttiä. Niin, niissä on sitten aika paljon eri kokoinen se paljekin myös, koska se rungon koko on eri. Jos otetaan vakiovoima, ei nyt huomioida ollenkaan tätä, niin kuin, kuinka painava se bassopuoli on tai paljon, kuinka paljon oikeasti joutuu käyttämään voimaa, mutta jos otetaan vakiovoima, että työnnetään vaikka 5 kilon voimalla, mikä on 49 newtonia, ja verrataan sitten, millainen paine sinne soittimen sisälle tulee, niin mä laskin, että tähän pieneen harmonikkaan tulee huomattava paine verrattuna tähän isoon harmonikkaan sinne sisälle. Jos ajatellaan, että meillä on yksi ääni, niin sehän tarkoittaa sitä, että jos painetaan yksi ääni pohjaan ja annetaan se tietty paine, niin se iso harmonikka antaa pienemmän äänen, koska se saa vähemmän painetta ja sitä kautta vähemmän ilmavirtaa per ääni kuin sitten tämä pieni haitari. Eli pientä haitaria voi sitten vaikka pienelläkin paineella sitten, että jos halutaan vastaava ääni. Mä laskin semmoisen arvon tälle lasten harmonikalle, että jos työnnetään 5 kilon voimalla, niin sieltä tulee noin 770 paskalin paine. Vastaavasti, jos sitten otetaan tämä konserttiharmonikka, annetaan sama paine, niin se on paljon pienempi se luku, noin 460 paskalia. Ja se on oikeasti aika merkittävä. Että vaikka harmonikkoja suunnitellaan sillä tavalla, että kunhan saadaan kaikki sisälle ja aika pienenkin tilaan, ja se palje on mitä se on, mutta voisihan sitä ajatella silläkin tavalla, että se soittimen koko on jotain tiettyä ja sitten vaan soittimen runko muutetaan sen mukaan, että saadaan joku tietty tilavuus siihen soittimeen, mutta se totta kai sitten hankaloittaa, jos ajatellaan, että se on pieni soittaja ja liian iso harmonikka, niin se myös hankaloittaa sitä käyttämistä, mutta näin niin kuin periaatteessa mahdollista, että sitä alaakin pohditaan ja pinta-alaa siellä, poikkipinta-alaa pohditaan. Eihän tuossa käytännössä mitään muuta vertailua voida tehdä kuin vaan tämmöisen teoreettisen näkökulman kautta, koska sitten jos se soitin tuntuu erilaiselta, eri voimakkuudelta, niin ihmisen sitten sopeutuu hyvin nopeasti soittamaan tietyllä tavalla, tietynlaisella soittimella. Eli siinä mielessä tämä on tämmöistä knoppihommaa. No tämmöinen video tällä kertaa. Tämä oli vähän tämmöistä knoppitietoa palkeesta, palkeen koosta ja vähän sen palkeen kehityksestä.
näitä aiheitahan on aika paljon harmonikassa, että harmonikkaa voi niin monella tavalla, eri tavalla sitten pöyhiä läpi. Jos tykkäät tästä kanavasta, laita kanavatilaukseen, laita hälytyskellosta muikkarit päälle, niin saat aina viestin puhelimeesi, sit kun tulee uusi video ja niin edelleen. Ja edelleen mulla on tavoitteena saada se 1000 kuulijaa, katsojaa, tilaajaa tähän näin kanavalle, ja siitä puuttuu vielä se 250 noin karkeasti ottaen. Joten pistähän sieltä kanava tilaukseen. Palataan seuraavalla videolla. Siihen asti, moi moi!